ja siitä eteenpäin. Näin on tuo ensimmäinen erä saatu juostua. Miesten keihän loppukilpailu. Olympiafinalisti Lassi Etelätalo keihä silmaan ja se on kovin matala heitto. Ja kovin jää myös lyhyeksi. Miesten keihän loppukilpailussa 4 heittäjää. Kuusela käynyt myös heittämässä 72-58. Vaatimaton tulos Teo Takala 72-47 ja nyt Etelätalo reilu 71. Se vähän kippas toi heitto lähti tosta ja keihäs lähti kyntämään, niin se ei ollut oikein hyvän näköinen heitto. Ja tuossa kuitenkin tuossa verryttelyssä niin Kuuselan Toni niin heitti aika rennon näköisesti 78-79, että lupa tietenkin odottaa sitä, että myöskin se 80 metriä tänä päivänä niin kuin täällä nähdään. Ja miksei useamman miehen toimesta. Jami Kinnunen astelee keihäspaikan vauhdinottoradan päähän. Tällä samaisella stadionilla isoisä Jorma Kinnunen heitti aikanaan maailman ennätyksen. 92-70 silloisella keihällä. Myös Tiina Lillakkonen on ratinassa paiskannut keihän heiton maailman ennätyksen. Ja nyt heittää hyvän heiton Jami Kinnunen. Se yksi piikkiheitto sieltä tällä kaudella tuli vihdoin. Yli 80, 81-06. Tasaista 78 on Kinnunen vuosi toisensa jälkeen paiskonut 77-52. Kilpailun johto. Ja isä Kimmo sanoi, että seuraa vähän tuota vasenta jalkaterää, että mihin asentoon se tulee, että saako sieltä parhaassa mahdollisessa tavassa niin kuin tuon pakaraa aktivoituu ja sitä kautta nosteen. Ja hyvä avausheitto, mutta ei ehkä teknisesti vielä sitä, mitä isä odottaa. Ei, kyllä siellä murto on hypännyt 4-2-6 yli, kyllä. Ja sitten keihääseen Toni Kuusela. Väellä ja voimalla kampesi kuin kampesikin itsensä Tokion olympiakisoihin. Ja nyt sitten toisella kierroksella keihäs lentää lähemmäs 80 metriä. Joten Kuusela ottaa tässä kilpailussa johdon. Siellä on käynyt Helander heittämässä 7-2 ja Topias Laine vähän vajaan 7-5. Kuuselalla johto. Jami Kinnusella tuo kakkos. Heitto 77-52. Ja Tonilla kyllä niin kuin selkeästi tänä päivänä olisi paukkuja heittää niin kuin selkeästi yli 80 metriä. Että vieläkin niin kuin pikkasen varovasti tuli tuohon viivalle, että ei ollut ihan parhaalla mahdollisella tavalla kiihtyvä heitto. Ja sitten hieman tahtoi jäädä Tonilla niin kuin lantio kupille, että rohkeasti rinta vaan ylös ja eteen ja sieltä se lähti. Se on aina paha, jos jää kupille. Sinnepä se sanoit. Helander. Toinen kierros. Varaa parantaa. Kulta ja hopea hänellä Kalevan kisoista. Levitteli käsiään kyllä nopeasti heittosen jälkeen ja syy selviää tuossa. Ja näin vielä sieltä ei mittauta tätä toista heittoa. Hyppää Tero Pitkämäen kyytiin. Tero Pitkämäki alkaa valmentaa Oliver Helanderia, se kuultiin tänä viikonloppuna. Ja hieman on semmoista hätäilyä tuossa vetovaiheessa, että ei pääse oikein nostamaan tuolta, että tuki jalka maahan ja sieltä sitten rinta vaan niin kuin reippaasti ylös. Että ei saa oikein lähtemään tuota keihästä asentoon ja valtavan lahjakkaasta urheilijasta on kysymys, että kova räjähtävän voiman tuottaa. Kiitos sopiva valtti mulle ja Simolle, kun äsken kunniakkaista juosta. Kierroksen jaksa. Topias Laine. Loistava kausi alla ja minne lentää nyt sitten keihäs toisella kierroksella. Vajaa 7-5. Aika lailla samoille mitoille minne ensimmäinen heitto. 7-4-8-1 Laineella. Hieman tuossa kärki karkkaa tuossa heitossa ja heitosta tulee valtavan korkea ja sitä kautta niin kuin ei se liito-omenaisuudet ei millään ole kunnossa. Että
ennen vanhaa mulle opetettiin sillä tavalla, että jos vastapäisen kentän päädyssä on se vaikka korkeuspu kasa, niin sitä on hyvä katsoa siinä vetohetkessä, että keihäs kuitenkin niin suuntautuisi eteenpäin, ettei se kärki lähtisi karkkiin. Kyllä mahtavaa ollut käydään niin sanotusti Gundersen menetelmällä, jossa oltaisiin miehetä ja laskettu yhdistetystä luvulla sekuntierolla, kuka eka maalissa voittaa ja niin poispäin. Kolmas kierros keihässä, Lassi Etelätalo tästä näin. Siitä keihäs ilmoille ja keihäs kaartaa komeasti yli 80 metrin. Ja näin saadaan varmuus sille, että kyllä se yli 80 reippaasti pitää tänäänkin olla, jotta se Suomen mestaruus keihäs finaalissa irtoaa. Ja terve hyvännäköinen heitto oli ja sai keihän kohtalaisen hyvää asentoa, että tämä on tämä kuuluisa kolmas heitto Lassille ja kyllä varmaan odotellaan sitä kuudetta heittoa, mutta 83.05. Se on tarina. Tampereen stadionilla hyvä tulos. Ja ylivoimaisesti kärkeä tässä vaiheessa. Oliver Helander 72.50. Vaatimaton tulos ensimmäisellä ja toisellakin puisteli päätä. Helander kolmatta kertaa keppiä ilmaan. Nyt lähtee kyllä räväkän näköisesti tuo Helanderin heitto ja se tulee pitkälle. Katsokaapa tätä. Pitkästä aikaa Oliver Helander painaa keihään ja painaa yli 85 metrin ihan varmasti. Oi, Oliver Helander 86.13. Kauden paras. Mutta saipa hienosti painettua tuolta lantiolla nostettua tuon heito ylös. Ja 86.13. Loistava kilpailu tulos. Hienoa. Tuo vähän niin kuin paloilussa, että valmentajan vaihdossa tuo tulosta alussa. Aikamoinen taikasormi on pitkämmäkin. Pari päivää keskustelleet ja tulos on joo, tässä. No niin. Seipässä on nähty kyllä hyviä kaaria. Toni Kuusela on kolmantena 79.76. Ja nyt heitetään neljättä kierrosta. Kuuselan heitto kaartaa sekin pitkälle ja jälleen painetaan yli 80 metrin. Kolmen kärki reippaasti yli 80 metriä Kalevan kisoissa tästä. Näistä tuloksista kannattaa nauttia ja niitä ihailla. Toni Kuusela 81.99 kolmanneksi. Helanderilla siis johto 86.13 ja kakkosena Etelätalo 83.05. Positiivista tekemistä kyllä nyt miesten keihässä paikalla ja hyvä heitto saa Toni tossa ja vieläkin pikkasen aggressiivisemmaksi toi loppu, niin sieltä voi myöskin toi Lassi Etelätalo 83 ja risat olla niin kuin saavutettavissa. Joo, Lassilla on kato vielä se kuudes heitto käyttämättä. Ei näitä edes kannata miettiä nelosta ja vitosta, ykköstä ja kakkosta. Tässä on kyllä ihan aivan oikeus. Ja sen kisaa, tai mietittiin tämän kauden tasoa, että liiköhän 80 vaatii se Suomen mestaruusmitali, niin taas nähtiin, että joo, ja tuossa Kinnusen Kimmon kanssa, kun eilen muutama sana vaihdettiin, hän sanoi, että ei ole mitenkään niin kuin helppo paikka heittää Tampereen ratina, että oikein positiivista tekemistä tällä hetkellä keihäspaikalla. Ja Lassi Etelätalo keihässä, viides kierros Lassin keihäs ilmaan ja se kaartaa jälleen yli 75 metriä ja 80 metriä. Kyllähän näille miehille pitää jälleen uusia viivoja tuonne piirtää. 85 ehdottomasti saatava näillä näytöillä. Ja ihan pikkasen kiirehtii tuossa vedossa, että vähän se kippaa ja niin kuin näkee tuosta hidastuksesta, kun kovasti keihäs sitten syöksyy tuolta alas. Että hienoa kisaa kyllä vedetään tällä hetkellä. Mutta kuudes heitto on tuossa. Mitähän muuten tekee Vilma Murto? Niin, sitä vähän mietiskeli, että oho. Oliko 4.80? Sillä lailla. Viime vuonna sain hienon poikkeuksen kähteen Monacon Timanttiliin kanssa samana viikonloppuna Kalvan kisat ja juoksin siellä omaa ennätyksen. Nyt oli hienoa, että pääsitte kuitenkin järjestämään lennot niin, että päästä ne juoksemaan. Että kiitos vaan järjestäjille, että tämä onnistui. Kiitos.
Ja tässä keihään tulokset. Oliver Helander kauden parhaalla 86-13. Ja saman tien tulee tieto. Tuomarineuvosto tutki tuota asiaa. Topi Raitanen on hylätty. Tällaisen tiedon saamme korviimme. Isot onnittelut, Oliver. Kiitos. Paitsi tietysti Suomen mestaruudesta, niin tollasesta tuloksesta. Onko Tero Pitkämäki moinen kultasormi, että se auttoi heti näin paljon, vai mistä toi tuli? No ei Tero ehkä vielä auttanut tässä. Joo, tuli tosiaan todella hyvä heitto tähän oikeaan hetkeen. Tuntuu kyllä todella hyvältä vaikean kauden jälkeen. Osasitko odottaa sellaista? No ei ehkä näin hyvää tulosta, mutta kyllä mä tiesin, että kunto on hyvä, mutta heittotaito on ollut vähän hakusessa tällä kaudella, mutta nyt kerrankin onnistui. Kerro Oliver, mitä sä odotat yhteistyöltä Tero Pitkämäen kanssa? No kyllä mä uskon, että siitä tulee ihan hyvää. Varmaan ihan sopivaan hetkeen tulee vähän vaihtelua, että odotan kyllä innolla sitä. Kiitos. Kiitos. Onks kiinni?